Jussi Tapola, tänään starttaa kauden tärkeimmät pelit. Joko kutkuttaa? No pikkasen, mutta ihan sillä sopivasti, että tiedetään, että illalla vasta peli, että ei tässä nyt vielä mitään tässä aamujäällä ratkaista, mutta totta kai odotusaika on ollut kohtalaisen pitkä ja nyt kun H-hetki on käsillä, niin on jo vähän perosia vattanpohjassa. Niin, tässä tosiaan muistaakseni 10 päivän pelitauko tullut, niin millaisiin asioihin olette keskittynyt tällä tauolla? Erikoistilanteisiin ja sitten ihan siihen fyysiseen harjoitteluun ja sitten muutamaan pelitapa-asiaan. Että aika semmoista koitettu pitää kuitenkin ajatuksia aika paljon pois vielä näistä peleistä ja saada vaan hyvää valmistautumista. Tosiaan kaikki tekeminen kauden aikana niin on tähdännyt tähän hetkeen ja kevään peleihin, niin millaisia aistimuksia sulla on joukkueesta? No kyllä mä uskon, että meidän joukkue kasvaa vielä paljon siitä runkosarjasta tähän hetkeen. Että kyllä sen tuosta tekemisestä ja muista aistii, että jokainen pelaaja nyt on se hetki, kun ruvetaan laittaa joka vaihdossa kaikki likoon. Ja nimenomaan henkisellä ja pelillisellä puolella. Ja totta kai ottelusarjat aina vähän, ne lähtee eri tavalla liikkeelle ja mitä tahansa saattaa tapahtua. Mutta mä uskon, että me ollaan kyllä henkisesti vahvoja tässä sarjassa. Niin, oot säkin monesti puhunut siitä, että joukkueessa on valtavasti potentiaalia, niin uskotko, että tästä ensimmäisestä pelistä asti se kaikki potentiaali saadaan heti jäälle? Uskon. Monet puhuu tässä vaiheessa, että pitkä ottelusarja luvassa ja bla bla bla, mutta sitä on turha miettiä tässä kohtaa, sillä G1 on se ensimmäinen, mikä merkitsee yhtään mitään. Niin millaista peliä sä povaat tästä illasta? No kyllä mä uskon, että tunteet tulee näkymään tässä pelissä, että yleensä tämä ensimmäinen peli on vähän enemmän semmoista kovaa kamppailua ja sotaa ja jokaisesta sentistä ja sekunnista taistellaan kynsihampaa ja varmasti on kaiken näköistä torikokousta ja kyllä tulee niin kuin kova peli. Tosiaan vähän tuossa erikoistilanteesta puhuikin ja Lukko tosiaan oli runkosarjassa paras YV ja AV-joukkue, niin kuinka tärkeitä erikoistilanteet on playoffseissa ja uskotko, että tämän tauon aikana meidän kohdalla on saatu jiiri? No totta kai me ollaan, se usko ja luottamus on siihen, että ylivoima toimii ja alivoimalla ollaan hyviä ja kyllähän ne aika iso rooli tässä keväällä aina nousee, koska 5-5 pelissä kaikki joukkueet puolustaa hyvin ja minimoi maalipaikat 5-5 pelissä ja sitten tietyt korkeat mailat, niin kuin huomasin tuossa noissa ensimmäisissä playoff-peleissä tässä näin, niin jäähyt ja ylivoima, niin kuin pelsu meni niille jatkoon. Lukko tunnetaan myös siitä, että puolustaa todella tiiviisti ja välillä on tosi hankala päästä laadukkaille maalipaikoille, niin millaisilla vippaskonsteilla sinne päästään tänään? Ihan yksinkertaisella sillä, että menee maali eteen ja pysyy siellä ja toimittaa kiekkoa sinne maalille viivasta ja suhi irtokekot sisään. Ja sitten kun on pastaiskun paikka, niin hyödyntää sitä, että ei siinä mitään taikatemppuja kannata rupea tekemään eikä taikinoimaan, vaan hyvällä suoraviivaisella kovalla pelillä.